Mä olin pikkutyttö, niin meillä oli meidän Sikalassa semmonen nimikkopossu. Palle. Se oli Vai Palle? Niin. Se oli sitten vähän surullinen juttu, kun mulle selvisi vasta joulun jälkeen, että... No te tiedätte. Me oltiin syöty se Palle. Palle oli sympaattinen ja älykäs karju. Ai jaa, mitäs se älykkyys ilmeni? Se osasi antaa tassua. Tai siis sorkkaa. Hei Mia, et mene minnekään. Sulla jäi Palle syömättä. Kelpaa siinä kaupunkilaispojan nauraskella. Et ole koskaan nähnyt elävää sikaa, saatikka lehmää tai edes kanaa. Mutta lihaa kyllä syöt. Jahkasin on ensin joku sun etees tappanut.